Tänään leikitään Coltin sinisellä aika oudolla sykkerillä. Ja se on kyllä komea. Tässä on bensä vähän loppu. Kuuletteko te ääne? Joo, ette. No niin, mennään vähän tänne päin. Tää on vähän tällainen. Kattokaa. Kattokaas tähän. No niin. Näistä. Työllä isolta. Noin. Mennään vähän tänne. Katsokaa. Tulkaapas ihan tähän. Näin, katsokaa Magical. Täälläkin on vähän Magical. Mitä Magical? Ja se taisi olla more.